olen Elina. Ja mä Sofia. Ja nyt me esitellään ja maistellaan roomalaiset herkut. Kun meidän äiti oli siis viime viikon Roomassa ja me oltiin siellä meidän mummalla, kuten jotkut varmaan tietää, jos on katsonut meidän Insta-liven. Ja sit me haluttiin, kun meidän äiti aina, se tuo makeeta. Mut se on kiitti äiti, kun sä oot edes työnnyt jotain. Niin tällä kertaa me haluttiin, että on myös terveellistä. Niin sit meidän äiti toi meille kaikki terveellisiä herkkuja. Ja se sanoi, että siellä Roomassa, eli Italiassa, ei ollutkaan niin kauheasti karkkeja. Niin. Mutta se toi kyllä tällaisia mikadoja. Ja sitten tällaisia kivikarkkeja. Ja nämä kivikarkit, jos te katsoitte sen meidän Insta-liveen, niin me esiteltiin nämä siinä. Nämä karkit, jotka näyttää ihan kiviltä. Niin. Elku, me syödään kohta kiviä. Mä en halua tukea. Vitsi. Mutta siis, mun nyt meillä on kaikki terveellisiä herkkuja. Ja tänään olisi pitänyt tulla Markus ja Martinus keikkavideo. Mutta kun se YouTube sen latas kokeilvasta videota, niin se latas. Niin me ei ehitty laittaa sitä, niin nyt me tehdään sitten tää video. Okei. Noi kivikarkit, siis ne niinku houkutteli jotenkin, kun näyttää niinku niin kiviltä. Joo. Niin otetaanko ne ekaksi? Käy. Okei. Eli se on Sassolini Konfioria Calabria Dop. Eli ne on varmaan jotain lakritsia. Okei. Okay. Samanlaiksi seuraava. Oitaanko toi vai seuraavaksi? Kuivattu meloni. No, siis me ollaan maistettu, miltä meloni maistuu. Mutta ei koskaan kuivattua. Ja tässä on myös kuivattuja mansikoita ja kuivattuja mitä ikinä nää on. Jättäkää kommenteissa, tai jos tästä poistetaan kommentit, niin yhteisössä, että tiedättekö te mitä noi on? Okei. Okay. Maistaanko eka vai kivikarkkeja? Okei. Okay. Siis nää näyttää ihan kiviltä ja siis nää tuntuukin. Oikeesti mä en oo kauhean lakritsin ystävä, niin mua nyt vähän mietittää. Mun nää tuoksuu sellaiselta hyvältä. Pystytkö sä purra? Tää on tosi hyvää. Meidän äiti siis osti näitä kaksi, koska toiset on yhdelle toiselle. Kiville. Mutta ne on kyllä hyviä. Ne on hyviä. Mä annan näille vaikka Oitaan sit seuraava. Siis mitä sä annat? Ne oli hyviä. Okei, oitaan sitten tää. Mä annan tälle kivikarkille siis varmaan 4/5. Mä annan 3. Tää oli silleen aika hyvää, mutta tää maistuu erilaiselta kuin niinku Suomen lakritsi. Että toi on semmoista makeampaa. Okei. Okay. Mm. Mä annan siis tälle 4. Maistaa näin meloni. Mulla tuoksuu ihan jolla. Ai tuoksuu ihan niinku melonille. Uin on tällaisia vehneitä. Siis nää näyttää tältä. Nää on vähän hassun muotoisia. Okei, mä nyt en. No, mä en maistu oikein melonilta. Jep. Vähän niinku, että se maku olisi kuivattu siitä pois. No, siksi se just. Eiku tää jälkimaku on kyllä meloni. No tää jälkimaku on meloni, mutta se meloni. Eka on sellainen vähän omituinen. Niin. Mutta on kyllä ihan hyvää. Ja mä annan tälle ehkä Mä annan 3/3. Mäkin ehkä annan 3.
Okei, sitten otetaan nämä kuivatut mansikat. Okei, nyt te mulla on kovat odotukset. Mansikat! Kuka nyt ei tykkäisi mansikoista? Kirjoittakaa kommenteihin, että tykkäättekö te mansikoista. Nää tuoksuu ihan hyvä. Mä mietin. Tää näyttää tältä. Tässä on niinku... Tossa on vielä sitä kuorta niinku. Mut se on vähän tummentunut. No hyviä. Aluksi vähän miettii, että mikä tää oikein on, mutta sitten se maistuu tosi hyvältä. Tää on tällainen niinku tosi pehmeä, vai mitä huomasitko? No, tää on tosi pehmeä. Mitä? Taas 3/5 varmaan. Mulla on... Tää oli musta tosi hyvää. Mä annan tälle 5/5. Mä annan 3/5. Koska toi oli tosi terveellistä ja tosi hyvää. Niin. Okei, sit seuraavaksi otetaan nää kuivatut, mikä ikinä nää onkaan. Tältä tää siis näyttää. Tää ei tuoksu oikein miltään. Tuoksu vähän bambuulta. Mä en tiedä miksi. Hei, muistaaks me mentiin ähtärillä ne ihanat pandat? No mä en hajukaan mitä tää on. Mut ei oo kyllä mitään mun lempari. Näytti 2/5. Okei. Ei mukaan. Ja seuraavaksi mun siis on ihan pakko maistaa tätä pizzaleipää. Toi tas... siis niinku italialaista pizzaleipää, ja jos on italialaista, niin on pakko olla kovat odotukset. Siis koska italialainen pizza on niin ihanaa, tänne me ei ole koskaan maistettu, mutta se on varmasti ihanaa. Niin sitten siis... Mä avaan sillä aikaa tätä toista. Siis nää on maissipalloja. Meillä on näitä pieniä. Ja sitten tällaisia isoja maissipalloja. Nää on tällaisia biodimais. Ja nää on pallinedimais. Mais on varmasti mais. Joo, mais. Se on varmasti mais. Okay. Tää on tällaista niinku tosi kovaa ja semmoista murenevaa. Okay. Mä maistetaan sitä tähän. Toi on hyvää. No. Siinä on semmosia hyviä mausteita ja sitten se on semmoinen... Mamma mia! Mamma mia. Just niin. Okay, sitten toi oli oikeesti tosi hyvä. Mulla on pakko antaa tuolle 5/5. Okei, okay, mäkin se oli ihanaa. Okei. Okay. Sitten nämä isot maissipallot. Ja sitten pienet. Mä voisin ehkä sillä aikaa maistaa tätä pientä, kun sä maistat sitä. No niin, se on pieniä niinku maissi. Nom! No joo, siis semmoset, siinä on niinku mausteita. Niin nyt mun ihan totta, noi maistuu pepperonille. Niin. Niin maistuu tätä. Näin semmosia eri mausteita. Tää on tuttu maku. Voitetaan vaikka seuraavaksi nää sipsit. Italialaiset sipsit. Siis noi on sipsejä. Junkers snack all for Maggio. Hassu nimi. Mun mielestä ihan kiva. Tässä on tällainen ukkeli. Okei. Okay. Tää on tällaisia. Hei, sormus. Juustonaksuja. 5/5. No. Otetaan sitten seuraavaksi vaikka tällainen... Joo, otetaan nämä molemmat. Nämä on tällaisia patukoita. Tää on tällainen pehmeä, tää on tällainen vähän kovempi. Eli tää on tällainen fruit mix ja tää on tällainen kookos. Kookos ja tää on vegaani. Vegaani! Pois. Joo, mä vaan tän. Wow. Mä vaan tän saksilla. Tää näyttää tältä. Makee. Jos mä maistan tätä ekaa. Kuuluuhan näin syö. Ei varmaan. Wow! Muu, onks toi paperi tai onks toi? Ne on paperit. Ai paperit. Okay. Wow! Tämä maistuu ihan kookokselta. Italialaisessa on joku tällainen paperisysteemi. Anna mä otan.
Mä olisin sillä siis toimistuu semmoiselta ihanalta kookokselta. Mä haluan toivottaa, me tykätään tästä paljon kookoksesta. Se on tosi hyvää. Mä annan sille ehkä... Mä annan ehkä 4/5, se on hyvä. Sitten seuraavaksi tää. Toi oli kyllä tosi hyvää. Oliks hyvä? Tästä tulee mieleen semmoinen tee, perinteinen tee. Eiks maistu ihan siltä? Joo! Maistu niinku teeltä. Okei. Seuraavaksi tämä. Ja... Otan purkka. Mikä siis? Tää on purkka. Se on tällaisessa ihanassa paketissa. Ja kun me ollaan syöty kaikki nämä purkat täältä, niin me voidaan laittaa sinne oikeita purkia, koska tää on oikeesti niin ihana rasia. Laitan seuraavaksi nää. Mä oon siis aina halunnut maistaa näitä. Nää näyttää täältä. Ne on semmosia tikkuja, joissa on sitten suklaata. Wow, makee. Oitaanko tää? Joo, otas. Ihanaa. Tuossa on semmoista tummaa suklaat päällä ja on sitten ihana tikku. 5/5. Mäkin tein hyvä. Purkka. Otetaan vikaksi purkka. Ryhmät tai pienet sakset. Joo. Eiku. Siinä oli leipi. Se on ihan hauskaa, kun silleen käy, että siis kerran mä aloin leikata semmoista jotain tosi vaikeasti paketoitu jotain juttua, mutta sitten silloin mä vaan, sitten mä tajusin, että silloin oli tosi helppo systeemi, millä se avattiin. Onks teille koskaan käynyt silleen? Kattokaa! Kattokaa tän paketin! Se saa tästä otettua. Okei. Ota se eka. Kattokaa miltä nää näyttää! Nää on niinku minipurkkia. Nää näyttää vähän pastilleilta. Niin, nää on tällaisia kovia. No, maista. Tää on siis semmoista sokeritonta purkkaa. Tää on tosi hyvää. Tää on tällaista marjan maista. Niin. Tää on tosi hyvää. Niinku marjan maista. Okei. Okay. Mä annan tälle 5/5. No, toi on oikeesti tosi hyvää. Mäkin annan 5/5. Mun suosikit oli... Okei, mun oli ihan pakko sanoa. Mun suosikki oli tää italialainen pizzaleipä. Se oli kans tosi hyvää. Mä tykkäsin kans maissipalloista ja tietysti tästä kookoksesta. Ja nääkin oli tosi hyviä. Ja nää purkat ja nää sipsitkin. Joo, nää kaikki oli hyviä. Mutta tää on ehkä mun suosikkaista pizzaleipä. Kiitos, kun katsoitte tämän videon. Ja peukutakaa tämän video, jos tykkäsitte. Ja peukutakaa tämän video, jos te olette koskaan vaikka käynyt Italiassa tai maistanut jotain näistä herkkuja. Ja kertokaa, että jos te olette käynyt Italiassa, niin mitä te olette siellä maistanut. Ja tilatkaa meidän kanavasta ja tilanne, kertokaa teidän kaikille kavereille. Ja seuratkaa meitä Instassa. Nähdään seuraavassa videossa. Moikka! Moikka!